Jos Kiina oli aiemmin tämmöinen voimaa ja mahtiaan piilotteleva talousjätti, niin Xi Jinpingin aikakaudella Kiinasta on tullut myös rohkeaa ja aloitteellista ulkopolitiikkaa tekevä suurvalta ja myös voisi sanoa sotilasmahti. On hyvä kysymys ylipäätään se, että onko Kiina sosialistinen tai varsinkaan kommunistinen maa. Tietenkin maata johtaa kommunistinen puolue, mutta tosiasiallinen esimerkiksi talouspolitiikka tai tulonjakopolitiikka, sosiaalipolitiikka on voi sanoa jopa kapitalistista. No millainen on kiinalainen nykyisen sosialismin malli? Ehkä varsinkin retoriikassa se näkyy Xi Jinpingin puheissa tällaisena niin kuin laajempana tulonjakona, yhteisen vaurauden esittämisenä. Tästä niin kuin tulonjakopolitiikkaa harjoitettaisiin raharikkailta työväestölle. Esimerkiksi pohjoismaisittain tuttujen laajemman verotuksen ja sosiaaliturvamekanismien hyödyntämisenä, niin sitä ei ole tullut vielä vastaan eikä ole näköpiirissä ainakaan tällä hetkellä. Mitä tulee Kiinan poliittiseen päätöksentekoprosessiin, niin se on aika sulkeutunut maailma. Meidän kirjahan syntyi niin kuin aikana, jolloin Kiina oli myös konkreettisesti sulkeutunut koronaviruksen takia. Ja se ei ainakaan lisännyt sitä tietoa, mitä sieltä oli saatavissa siitä maasta. Ja vaikka Kiina on niin kuin nimellisesti avannut rajansa, niin tämmöinen tiedon saannin vaikeus ja se maan sulkeutuneisuus jatkuu siitä huolimatta. Ja yksi merkki tästä on esimerkiksi se, että Xi Jinpingin aikana Kiinan tilastoviranomainen on lopettanut hirveän monen tilaston julkaisemisen, joka on aika hälyttävä merkki siitä, että tämmöisen kirjan tekeminen tulevaisuudessa voi olla entistä vaikeampaa. Xi Jinpingin Kiinassa länsimaat ehkä erityisesti nähdään sellaisena niin kuin Kiinan nousun uhkana. Kommunistinen puolue nojaa viestinnässä ja propagandassaan paljon edelleen siihen, että 1850-luvulta 1950-luvulle asti Kiina kärsi tällaisen ajanjakson, jossa länsimaat nimenomaan patosivat Kiinaa hyvin paljon. Ja edelleen kun Kiina on noussut hyvin paljon taloudellisesti, puolue hyödyntää propagandassaan sitä, että länsimaat yrittävät estää sitä, että Kiina nousee maailman johtavaksi valtakunnaksi ja keskuspisteeksi. Tällä projektilla on juurensa siellä vuosien 2012-2013 välillä, jolloin kaikki ollaan oltu Kiinassa ja itse asiassa Pekingissä, kun Xi Jinping myös aloitti valtakauttaan maassa. Kiinan maailmanpoliittinen asetelma silloin ja talouspoliittinen asetelma silloin jo kiinnosti hyvin paljon seurata sitä, että mitä se tuo tullessaan. Ilmassa oli suurta optimismin tuntua siitä, että mitä Xi Jinpingin valtakausi toisi tullessaan, demokratisoitumista ja liberalisoitumista. Nyt mentiin ihan täysin toiseen suuntaan. 5 vuotta myöhemmin, 2018, me perustettiin Kiinan ilmiöt uutiskirje ja sen tavoitteena on ollut laajentaa ja parantaa suomen kielellä käytävää Kiinaa koskevaa keskustelua. Ja sitten ryhdyttiin pohtimaan, että saataisiko me näitä viimeisen 10 vuoden ajan kehityskulkuja yksiin kansiin. Ja Suomessa ei ole ollut yhtään nyky-Kiinaa kokonaisvaltaisesti pelaavaa tietokirjaa. Haluaisimme tietenkin tehdä se myös omalla tellamme ja journalistisella tekstillä, että se on myös ihan kenen tahansa luettavaa ja käsiin poimittavaa.